Nyt. Moi vaan kaikille, meikäläinen on Mikkels PvP ja tänään me kuvataan Emon 6 PvP kanssa. Moi! Moi! Me pelataan Skyblockiin. Joo, me yritetään saada tää Ender mikä tää on? Ender Portaali. Mä tapoin possun, koska mä pistin laavan tohon. Se maksaa täällä kauppa. Aha. Zombi! Auta! Helposti. Mikä se on kuva PvP:stä? Mitä mä tehdään? Tehdään mä ostan ainakin tuon rautan, niin saadaan toisen. Ei tarvitse mitään hiiltä. Joo. Mä ajattelin tehdä tätä taloa. Okei. Mä ottan sen aikaa, niin saan nostettua tuolta. Ja älkää ihmetelkö, että on mulla tuosta purreskelua etemässä poppari. Okei. Ai syöt se poppari? Syö poppari. Bonk. Joo. Mä teen lisää näitä, jos mä tarviin näitä. Näin. Eiks tää hieno? Ihan. Tää ei oo vielä valmis. Mulla ei nää Minecraft-äänet niin kovalla. Koska että Emanin ääni kuuluu. Niin. No niin, elikkäs haketaan nää pois tästä. Sun pitää mä voin tehdä puuhiiltä. Kivihiiltä. Ei mitenkään. Nyt rupi sataa vettä, onneksi meillä on katto tässä. Noniin. Tää on vähän ruma. Mä en korjaa sitä meidän paikkaa. Mä en korjaa Mä en osaa tehdä hienoa tästä. Ei se haittaa. Ei vitsi. Eikö tätä kurkkita? Näin. Mä voin tehdä My Summercaaristin video, jos te haluatte. Ja mun kanava on Emman 6. Niin. Kirjoitetaan sitten mitä? Suomi on vaikeeta. On. Kommentteihin. Niin, just sinne. Että pelais mä My Summercaarin vai en. Tästä näin. Näin. Aika ruva. Nyt se on hieno. Vähän pian parannut. Harmista. Juu.
Näin, Eva. No niin, nyt on hieno. Tuus kattoo. Siisti. Pistäis tähän semmosen vesijuttu, niin se olisi silleen, että se olisi siinä vesi ns. Akvaario. Se seinä, niin. Sitten kun tuolla on zombeja, tuolla noin, voisi mennä korjaustöihin. Ei ole oikein ihan viiti. Mä teen näitä aitoi. Koska täällä on noita. Ai niin muuten. Jos te haluatte, että mä teen Clash Royalesta lisää videoita, niin pistää kommentoikaa. Mä voin kyllä tehdä. Siis kännykällä. En mä koneella saa tehdä. Se kestää kauan. Niin kännykällä on helpompi. No niin, ei se oo hieno. Onko on tämmölle ruokaa? Onko teillä leipä? Lainaan tuosta. Se on siinä ja... Ne videot ei oo pitkiä, koska... Alle 10 minsa. Niin, no alle 10 minä saa. Suunnilleen se 10. Oletko teidät porkkana? Häh? Oletko teidät porkkanista? Joo, ja pistä sit takas siihen. Okei. Ei ne jo valmiita. Oli. Pistä tohon. En mä saanut, mä sain vaan näitä ihan porkkanoita. Niin pistä tohon niitä. En mä pysty! Ai noin! Sitten, miksi tää ei toimi? No ainakin saatiin jotain aikaiseksi. Paljon sulla ei koplee? 14. Voit sä heittää? 3. Kiitti. Missä kirves tuolla? Meidän pitää saada nyt vähän takaisin metriin, meidän pitää saada sitä. Mä en uskalla mennä tonne. Mitä sä siellä korjaat? Siellä on creeperi! Älä mene tonne. Joo. Älä mene tonne. Siellä on creeperi. Koska se on rikkova. Mä menen hoitaa tilanteen. Mä en uskalla. No, jos älä... No, mulla on onneksi sen korjata. Niin. Nyt muuten on vähän puuta tullut. Jee. Voisin... Eman. Ei! Auta mua! Auta! Apua! Mä jätän sut sinne, koska... Mä en halua sua tänne, koska... Meidän pitää lopettaa video. Ei! Joo, muista painaa tykkäysnappia ja tilata Eman 6. Ja sitten kommentoikaa alas, että teet mä My Summer Gradista tai Clash Royale lisää. Eli se olisi moi moi moi!